jos on pitkään tehnyt töitä jonkun asian eteen ja sitten vihdoin onnistuu vaikka joku tekninen asia tai pitkään halunnut juosta vaikka jonkun tietyn ajan ja sitten kun onnistuu, niin se on niinku parasta, mitä tässä on. Oli se mullekin järkytys, mutta Emmalle se oli varmaan vielä paljon suurempi järkytys, että kuinka huono Emma loppujen lopuksi oli silloin, kun me aloitettiin. Et Emma oli semmoinen noin 13 sekunnin satasen juoksi, ei ainakaan yhtään parempi ja se on järkyttävän huono tulos. että ei olisi uskonut, että valmennan Suomen mestaria, nuorten Suomen mestaria, sanotaanko näin. Emmalla oli vaikeita takareisivaivoja. Me aloitettiin niistä. Niiden kanssa meni monta vuotta, melkein sanotaan pari vuotta, että saatiin se homma sillä tavalla stabiiliksi, että Emma pystyi juoksemaan. Käytännössä kaksi vuotta meni putkeen silleen, että ei oikein hirveästi pystynyt treenaamaan eikä juoksemaan eikä kilpailemaan. Alkuun oli ehkä pieniä vaikeuksia, kun kaikki asiat tehtiin silleen tosi erillä lailla, mihin oli tottunut. Ja oli monia vuosia niin kuin tehnyt aina tietyllä tapaa kaikki. Ja oli tietyt semmoiset ajatusmallit omassa päässä, jotka kyllä on ehkä vähän vielä edelleen. Mulla oli paljon sellaisia asioita, mitä oli vähän kyseenalaistanut Emma-harjoittelussa aikaisemmin, vaikka en itse ollut siinä sillä tavalla vastuuroolissa. Mulla ei ollut mitään sellaista, näin on aina tehty, vaan oli vähän niin kuin tabulla rasa, että semmoinen tyhjä taulu, että pystyi vaan aloittaa sille ilman mitään kompromisseja. Nyt se oli selkeä ero siinä lähdössä. Nyt sä lähdit aggressiivisesti. Joo. Selkeästi tuotit. Mitä tunsitko sä itse? Joo, tunsin, se oli paras. Joo, oli ylivoimaisesti paras. Hyvä. Töitä! Joka alhaalla. Mulla on koko ajan ollut semmonen ajatus ja tarkoitus, että minä haluaisin, että Rovaniemellä tehtäisiin Suomen parasta pikajuoksuvalmennusta. Niillä pienillä resursseilla, mitkä meillä on tässä ollut käytössä, niin meillä on valtavasti kaikkea aika edistyksellistä teknologiaa, että mitä ollaan käytetty tässä valmennustoiminnassa tai mittaamisessa tai vastaavassa. Että siinä mielessä niin me ollaan varmasti monia muita vuosikymmeniäkin edellä. Meillä on tämmöinen tekoälyyn tai tämmöiseen koneoppimiseen pohjaava tämmöinen juoksuanalyysijärjestelmä käytössä, mikä käytännössä tekee juoksusta tai kiihytyksestä täydellisen tämmöisen biomekaanisen analyysin, mikä käytännössä tarkoittaa sitä, että minä saan tarkasti askelpituudet, askelfrekvenssit, kontaktiajat, kaikki nivelkulmat. Käytännössä saan kaiken sen, mihin vielä joku vuosi sitten tarvittiin joku 10-20 000 euron laboratorio. Ajalle asti niin se työnnät. Eli tää on kiihytystä. Minä käytän semmoista akkumulaatio-intensifikaatio-treenirytmiä, että ensin kerrytetään tietty viikkomäärä niin volyymia, sitten sitä volyymia ja kokonaismäärää aletaan laskea ja sitten sitä intensiteettiä nostetaan, että tavallaan pelataan sen volyymin ja intensiteetin suhteella aina. Ja aina treenataan käytössä niin 6 viikon sykleissä, että 6 viikkoa on se yksi treenisykli ja sitten se palaa takaisin alkuun. Se on se tapa, minkä on kokenut itse hyödylliseksi. Tällä kaudella on keskitytty tosi paljon tekniikan parantamiseen. Sitten me ollaan loikittu aika paljon, mikä on mulle aika erikoista, koska mä en ole ikinä oikein loikkinut ja se on mulle vähän vaikeaa ja voimatasot on noussut hyvin. Teknologiasta on ollut ihan valtava apu tässä meidän treenikulttuurin luomisessa, että ilman sitä olisi hirveän vaikea tehdä niitä asioita, mitä me tällä hetkellä tehdään. Alkuun kun Jari toi niitä sen kaikkia härpäkkeitä meidän treeneihin ja mun elämään muutenkin, niin mä oon ollut vähän ehkä skeptinen. On se aika paljon kyseenalaistanut, että tarvitaanko me tätä kaikkea ja kerran se sanoi, että miksei me voida vain juosta.
mun mielestä siinäkin on osa varmaan totuutta. Teknologiassa on se hyvä puoli, että siinä ei ole tunnepuoli mukaan, mikä valmentamisessa on monesti se ongelma, että me reagoidaan tunteella. Teknologia ei reagoi tunteella, se antaa kylmän viileän tuloksen ja halus siihen uskoa tai ei, niin jos se mittari on validi niin ja toistettava, niin se kertoo se asian just niin kuin se on. Ja itse tykkään siitä, että voin tiukassa tilanteessa niin luottaa siihen dataan. Hyvä, loppuun asti vaan ylös jalkaa, ylös jalkaa, ylös jalkaa, ylös jalkaa. Hyvä, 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 hyvä. Se oli ihan raju reeni. Jos miettii, että 2% nopeuden kehitys, tekniikan kiihdytys, voiman kehitys, 20 kiloa rinnalle vetoa lisää painoa, 40 kiloa painoa lisää lantionnostoa. Ei voisi varmaan paljon parempaa 6 viikon jaksoa toivoa. Kysymyksiä, huolia? Joko voi lähteä pois. No niin, lähdetään. Iso osa myös on tämä Omega Wave, mitä tulee katsottua tosi tarkkaan. Tämä on uusi juttu tälle kaudelle ja osoittautunut ihan kriittisen tärkeäksi työkaluksi tässä treeniprosessin hallinnassa. Eli Emma ottaa aina aamulla Omega Wave-mittauksen, mittaa aivosähkökäyrää ja semmoisia erittäin hitaita omega-aaltoja aivoista ja sitten se ottaa erinäisiä mittauksia sitten sydämestä ja se antaa 3 tämmöistä eri kokonaisuutta, antaa niin kuin keskushermostokokonaisuuden ja sitten cardiac, eli tämmöisen sydän- ja verenkiertoelimistön toiminnan ja sitten se antaa myös tämmöisen metabolisen toiminnan, eli niin kuin energiantuottojärjestelmien toiminnan. Ja näitä tulee sitten katsottua näkee, että mikä on se Emman fysiologinen tila sinä päivänä. Ei tämä tietysti kaikki kaikessa ole, että ei tämä sitä kerro, vaikka tämä olisi kaikki punaisella, niin ei tästä tarkoita, etteikö Emma voisi juosta kovaa tai tehdä vaikka ennätyksiä tänään, mutta se kertoo vaan siitä, että jos elimistön fysiologinen tila on alhaalla ja tehdään kova treeni, niin silloin se hinta, mikä me maksetaan sitä treenistä, on tosi kova. Tää ei oo mitään kauhean miellyttävää ja mukavaa, vaan sattuu aika pirusti. Tässä laitetaan sähköstimulaattoria paikoilleen, tämmöistä EMS-yksikköä. Tällä pyritään supistamaan nopeita lihassoluja ilman hitaiden lihassoluja koaktivaatiota. Eli ihmisen fysiologiassa niin toimitaan silleen, että lihaksessa kun on aina hitaita ja nopeita lihassoluja, niin tämmöisessä normaalissa lihastyössä niin ne hitaat lihassolut rekrytoidaan aina ensin. Se on semmoinen Hennemanin prinsiippi, mutta nyt sitten sähköllä niin me saadaan ikään kuin ylikirjoitettua se Hennemanin sääntö ja me saadaan ne nopeat lihassolut silleen selektiivisesti, eli niin kuin eristetysti, valikoidusti niin supistettua. 4, 3, 2, 1. Hyvä, ja koita hengittää. Se on kipua vaan. 3, 2, 1. Tauko. Hyvä, en mä 2 supistusta enää sitten ohi. 2, 1 ja lähtee. Okei, nyt taistelet tämän, tää on viimeinen. Taistelet vaan. Keskity hengittämiseen. 3, 2, 1 ja loppu. Ja ylös. Ja viimeinen. Voimaharjoittelussa perinteisesti ajatellaan vain ne kilot, että paljonko me nostetaan kiloina. Mutta minua kiinnostaa paljon enemmän se kaikki muu siellä taustalla, että kuinka nopeasti se tanko liikkuu sillä tietyllä kilomäärällä tai kuinka nopeasti, kun Emma nostaa 100 kiloa kyykystä, niin kuinka nopeasti se päätyy siihen kovimpaan vauhtiin, millä se tanko liikkuu tai millä se massa liikkuu. Ja sit siitä voidaan arvioida tiettyjä juttuja. Ja sitä kautta me saadaan sit sitä tärkeää tietoa, että minkälaisia asioita meidän pitää ehkä kehittää. Ja aika hyvin sit huomaa, kun mittaa tarkasti vaikka näitä voimaliikkeitä ja vastaavia, niin sit sieltä aika hyvin paljastuu semmoisia tiettyjä asioita, mitkä heijastuu sit sinne juoksuun myös. Viimeinen. Kosketus.
Yksi jäi vajaaksi vielä. Ja yksi jäi vajaaksi. Jalka suorana kosketus. Noniin. Datan hyödyntäminen siinä harjoitteluprosessissahan ei ole mitenkään yksinkertaista. Jos me katsotaan vaikka Emman aivosähkökäyrää tai sydämen toimintaa, niin sit siellä saattaa tapahtua kaikkea kummallisuuksia, että ollaan tehty joku hirvittävän kova treeni tai vaikka 2 kovaa treeniä edellispäivänä. Ja yhtäkkiä Emman vireystila on ihan tapissa, se olisi tyyliin aivosähkökäyrän tai sydänkäyrän pohjalta, niin se olisi täysin valmis tekemään niin kuin vaikka kisasuorituksen. Sitten olet sille, että eihän tässä ole mitään järkeä, että sehän pitäisi olla väsynyt ja poikki ja ei sen pitäisi jaksaa mitään. Niin tämä on just se haaste, että sitä vaaditaan myös sitä aikaa siihen, että oppii ymmärtämään tietyissä jutuissa, että miten tämä saadaan siirrettyä, miten tämä tieto, mikä me saatiin tästä mittauksesta, miten me saadaan siirrettyä siihen päivittäisvalmennukseen. Toi TPV on helvetin hyvä mittari, siitä näkee paljon, että mikä on päivän vire. Vaikka fysiologisesti kaikki omega-voivat kaikki alhaalla, niin tavallaan ei ne tarkoita sitä, että sä pystyt suoriutumaan hyvin. Mitä teknologian haasteet on urheilussa, niin ehkä suurin haaste, minkä itse ainakin huomaa, on se, että aletaan valmentamaan niitä numeroita eikä sitä urheilijaa. Et saattaa käydä niin, että me aletaan olemaan kiinnostuneempia niistä luvuista ja niistä mittauksista kuin siitä urheilijasta. Et loppujen lopuksihan me valmennetaan sitä urheilijaa. Ja teknologian tarkoitus on auttaa, että me voidaan valmentaa sitä urheilijaa paremmin. Ja pyydetään hiljaisuutta lähetyskomentojen ajaksi. Meillä oli viime keväänä semmoinen tilanne, että Emma oli siis käsittämättömän kovassa kunnossa. Siinä kunnossa, missä Emma silloin oli, niin se olisi ollut heittämällä Kalevan kisojen finaalissa 100-sella. Ja kulku oli ihan karmeen kova, juoksu näytti tosi hyvältä, mutta mulla oli semmoinen vatsanpohjan tunne, että ei kannattaisi juosta. Emmasta tuntui hyvältä, juoksu kulki, mutta sillekin oli vatsanpohjassa semmoinen tunne, että nyt ei kannattaisi juosta. Silti juostiin ja sitten meni repes takareisi. Ja tähän ei olisi laittanut mikään teknologia, olisi vaan pitänyt kommunikoida paremmin. Mun olisi pitänyt sanoa, että mulla on vähän semmoinen olo, että ei ehkä kannata juosta. Mikään koneäly ei korvaa sitä, että pitää pystyä puhumaan ja kertomaan niistä omista tunteistaan. Kyllähän tämä laji on elämäntapa. Kyllähän se niin kuin määrittää suurimmaksi osaksi tämän elämän. Että kaiken oikeastaan teen sen mukaan, että miten on suunniteltu treenit ja kisat. Mä haaveilen siitä, että mä voin tehdä tätä niin kauan kuin tuntuu hyvältä. Ja kansainvälinen menestys on myös yksi iso haave. Tämän kauden tavoitteet on juosta 111.80.